Minä en usko tähän propagandaan siitä, että itärajan takaa hyökkää arvaamaton ryssä mielisairaan Putinin johdolla Suomeen. Mä pelkään sitä, että tällaista propagandaa levitetään ja sillä yritetään ajaa Suomi NATOon, joka on itse asiassa Euroopan unionin kolonialistisen suurvallan aseellinen käsikassa. Minua pelottaa myös se, että Suomesta on vallottu jo 15% kaivosyhtiöille ja Suomi on sopimassa kansainvälistä kauppasopimusta, joka antaa yhtiöille ylivallan Suomen lainsäädännön yli. Haluan, että Suomi irtoaa EU:sta ja NATO-optio tulee heittää menemään.